Morjesta, morjesta. Arvatkees missä ollaan. Kirjoita äkkiä kommenttikenttään. Nuo taustalla olevat vaijerit varmaan antaa vähän vinkkiä. Ja taustalla oleva liikenteen meteli. Ja nyt se paljastuu. Tai ei tietysti kaikille paljastu tämmönen maisema. Mutta matkalla ollaan Lahteen. Siellä on levyistä kalusteeksi tapahtuma vuonna 2024 ja käydään samalla Penopella ja terätoimituksella. Siellä on kans varjotapahtuma tai miten ne nyt on sopinutkaan niitä. Mutta ennen kuin mennään sinne, niin syydään tommonen terveysmunkkeroinen tässä. Ja nyt paljastetaan sitten, ollaan Heinolassa Tähtihovi, mikä tää nyt on. Tuolla näkyy Heinolan Tähtiniemen silta. Olipas hyvää munkkeroinen. Pitäisiköhän käydä, nyt kun on energiaa saatu käydä ihan tuolla rannassa asti. Näitä saisi tämmösen porrasreenin tähän näin. Tekee hyvää autolla ajamisen ohessa. Ihan älyttömän huippukeli vielä tähän aikaan vuodesta. Aurinko paistaa ja lämmintä on. Edelleen lähes sortsikeli. Tää on se sortsikeli kuin sortsitilassa. Kohta muuttuu polkuksi. Täällähän on ihan kunnon laituri. Pääsee botskilla käymään Tähtihovissa. Sitä ei kun skeitti. Skeitti, mikähän lie onkaan. Siellä on se Tähtiniemen silta. Äsken käy uimassa. Tästä ei voikaan hypätä, täällä on kivikko. Tää puoli on varmaan sit syvä. Näkyy sielläkin kiviä, mutta kyllä siihen varmaan aika isolla botskilla pääsee tulemaan. Nythän on siis 20. päivä syyskuuta. Pitäisikö sitä lähtee jatkamaan matkaa? Ai että. Mahtava sää. Siitä se vaan muuttuu syksyksi. Saa nähdä, onko viimeisiä aurinkoisia päiviä. Sitten seuraan kerran nähdään aurinko. Ei nyt oteta mitään pessimististä asennetta. Menisin sanoa, että seuraan kerran nähdään aurinko sitten tammikuun lopussa. Kyllä tässä vielä auringon kanssa saadaan touhuta. Joskus aikanaan tuli tässä käytyä tuossa sillan alla. Ja varmaan tästä polulta käppäilylenkkiä joskus 20 jotain vuotta sitten. Silloinen tyttöystävä, nykyinen vaimo, asui Heinolassa jonkun pienen pätkän. Oliko se 1 kesän vai 2 kesää? Silloin tuli reissattua Heinolassa muutamia kertoja. Onkohan ihan aitoja kreosootti portaat tosta. Ehkäpä. No en tiedä, tuoksu ei kyllä oo semmonen. Sävy on vähän vihertävä, niin eiköhän ne lie CCA kyllästettä. Suola kyllästettä. Niin, otettu liignamessalla esiteltiin tää VC 0. Hyvät tuliaiset levystä
levystökalusteeksi laageria. Häfeille, Oolosa ja Ramportti ja Woodimi ja mitä siellä lukee? Catwood. Olisiko siellä ollut semmonenkin? Sitten tuli puita istutettavaksi. Douglas kuusta. Kynäjalavaa. Mikähän tuo yksi oli? Nyt ei enää muista. Mutta Lahdessa Oolosa Häfeille levystökalusteeksi tapahtuma ja tuossa Penopella kävin ja terätoimituksella joo, niin siellä kävin kanssa. Sieltä en itse asiassa tainnut ottaa yhtään pätkää, mutta liitetään näin jonkun videon liitteeksi. Nyt lähtee kotimatka tästä taittumaan. No niin, sitä on Lahdesta kotiuduttu työreissulta. Woodimin Noin, sitä Lahdesta päästiin kotia eilen ja niinhän se vaan jäi, että siellä meni tuttujen kanssa jutellessa ja työasiaa hoitaessa, eli mulla oli tavoitteena niin kävin katsoa vähän tasohöyliä, paksuushöyliä siellä. Semmonen olisi tuonne töihin tarkoitus uusia, niin niistä pyytelin tarjouksia sieltä ja siellä sitten oli kaikkia muitakin tuttuja, niin eipä siellä tullut juurikaan kuvailtua. Penopella ihan pien pätkä ja siinä Oolosan pihalla taisin kuvata ihan pikkiriikkisen. Väkeä niin paljon, niin ei sillä viittinyt. Ei se nyt niin ihmeellistä kuvattavaakaan nyt sitten loppujen lopuksi koneita ja sitten tietysti ruokaa juomaa. Ja yksi mikä harmittaa, etten kuvannut, niin siinä Penopen ja terätekniikan pihalla oli semmoinen hauska vanha karavaanarivaunu, missä oli hyviä pitaleipiä siinä, kebappia, nyhtöpossu täytteillä. Mut tuliaisia tässä. Siellä oli Oolsalla ja ketäs siellä nyt onkaan siellä kadun toisessa päässä, niin levystä kalusteeksi tapahtumassa. Eli Penope Open House ja levystä kalusteeksi tapahtumat siinä samalla kadulla. Niin levystä kalusteeksi tapahtumassa oli Woodim, Catwood, Häfeille, Oolosa ja Ramportti. Niin he oli teettänyt tämmöisiä oluita. En siellä nyt tullut maistaneeksi, mutta sain ottaa mukaan, kun nätisti kysyi, niin sain matkamuistoksi tämmöisen. Tää pitää tänä iltana saunan yhteydessä riipasta. Tai sitten istutetaan noin puun taimet. Penopelta sain liimanäytteen PVAC liimaa kilon purnukan mukaan. Se menee ihan kotikäyttöön. Sitten siellä oli tämä Woodimi, joka myy jalopuita, joskus on sieltä jotain ostanutkin, niin heillä oli siellä taimia matka viemisinä kotiin, niin istutellaan, kylläpä rupesi tuulemaan. Kohta muuten saattaa sataa vettä. Ennen sadetta niin istutellaan nää. Täällä on Douglas kuusen taimi. Pseudotsuka menziesi on vissiin latinankielinen nimi. En tiedä, onko tässä meidän pihalla nyt tälle sopivaa kasvupaikkaa, mutta laitetaan se johonkin ja katsotaan mitä tapahtuu. Sitten tästä en ole ihan varma, että oliko tämä saarni. Siellä voi, jos on puun tietäjiä, siis kasvavien puitten tietäjiä. Mä kyllä tunnistan saarnen puulankkuna, mutta en tälleen puumaisessa muodossa. Piti äsken tuossa netistä vähän tutkailla. Tää olisi tämmönen saarni, olisi latinankieliseltä nimeltään Fraxinus excelsior. Sitten on 3 kappaletta kynäjalavan taimia. Mun pääkanavalta voi käydä katsomassa
kuin kotimaista jalavaa. En tiedä, oliko se sitten kynäjalavaa vai mitä. Mutta tosi nättiä puuaineesta tulee. Mun mielestä kotimaisista puista kaikista kaunein on jalava. Tää olisi kynäjalava ja tästä voi sitten joku varmaan 100 vuoden päästä tehdä vaikka hevosen luokkeja. Ulmus laevis. Lähdetään tökkäämään nää tonne maahan jonnekin, jos löydetään sopivat paikat. Saarni me tökätään tähän. Tuossa on ruusupuska 4 metrin päässä ja sitten lähimpiin koivuihin on 5 tai 6 metriä, mutta koivut tarvittaessa kaavetaan pois, jos ne ei jos tää lähtee siis kasvamaan. Ja jos se vaatii sitten tilaa, tai jos se lähtee kasvamaan ja kun se sitten aikanaan vaatii tilaa paljon, niin sitten hei, otetaan koivustosta huitsin Nevadaan. Saataisiin myös tästä tälleen niinku muhjuks tää multa. Tuossa luin niitä kasvupaikkavaatimuksia, niin en mä tiedä oliko näillä millekään puulle oikein semmoista optimi maastoa tässä meidän pihalla, mutta kokeillaan. Ei tossa nyt paljon mitään häviäkään, jos ne ei lähe tai onnistu. Sepä olisi siinä. Saarni. Pitää varmaan käydä kastelukannulla laittaa vähän vettä sille. Sitten tonne päin laitetaan ne seuraavat puut. Tuohon mä laitoin yhden pylväs, eikö mikä kynäjalava. Toinen kynäjalava on jossain tossa näkyy. Kolmas on tossa, sitten se Douglas kuusi, niin se olisi tuossa. Näkyy musta paakku tossa kohti. Niin tumpataanpas ne maahan. Kynäjalava. Kynäjalavakin taisi olla semmonen, että se tykkäisi niinku olla vaikka jossain vesistön lähellä. Vaikka semmosella, mihin tulvii aina silloin tällä vettä. Tää nyt ei ole ollenkaan semmonen, mutta muun muassa puistopuunakin käytetty, niin jos tää nyt olisi sitten enemmän semmonen puistomainen tämä piha-alue. Sieltäkin löytyi matoja. Siinä olisi ensimmäinen. Pitää muuten ostaa syksyllä käydä ostamassa nyt jotain taimisuojia. Ettei jänikset käy herkuttelemassa heti alkuun niitä. Sitten olisi viimeisenä tää Douglas 6. Toivottavasti näistä nyt joku lähtisi menestymään ja kasvamaan. Hauskahan näitä olisi sitten seurata. Seurata kyllä. Douglas 6 on ihan mainio puulaji. Niin kuin tuo jalava ja saarnikin. Nepä olisi sit siinä. En tiedä tarviiko sitä. No nyt taitais taas kirkastua tuo toivos.
Jes. Siinäpä ois 5 puuntainta nyt. 3 uutta puulajia tähän mun pieneen arboreettumiin. Eipä tässä nyt oikein mitään vielä olekaan. Joskus 10 vuotta sitten oli mielessä, että olisi voinut laittaa. Olisi pitänyt silloin laittaa, joku oli mielessä. Tässä on nyt ihan kotimaista koivua. Itse asiassa nuokin otetaan tuosta jostain niin ihan siirtoistutettu. Sitten on toi kuusi-aita, sitten luontaisesti koivu. On tuossa takana, niin millä puolella se on? Vaahtera. Onko se tuossa? Miten se näkyy sinne kameraan? Ei näy tuosta linssistä. No kuitenkin, onko se tossa? Vaahtera kasvaa tossa, se on ainoa. Ja sitten on tietysti kuusta ja omppupuita. Mut nyt on kynä ja lavaa, Douglas-kuusta ja saarnia. Heikki lähtee tekemään nyt pääkanavan videoa. Mä menen jatkaa Tukkivannessa hakatosprojektia. Käypä kurkkaamassa sitäkin. Heikki relaa jatkaa sitten taas seuraavalla videolla. Moi moi!